Tämän sadun henkilöt. Tommy. Down by the water, Annabelle. The willow, sits a long ranger, Nico. He and his wife Carrie. Sitten tietää. Olipahan nyt silläkin tosi tärkeä asia. No niin, siis oikeasti. No niin. Siis toi oli aivan älytön asia. Mitä sä siinä olet turpoilemaan? Mä menen pois. Ärsyttävä. No niin joo. Moi. Au. Niin moi. No moi. No moi. Päästäisikö nyt teidän jengiin? No, kyllä se nyt varmaan käy. No, juu. No, mitäs tehdään? En mä tiedä. Mä tiedän. Kenestä sä tykkäät? Tuosta tyypistä. Okei. Okay. Anteeksi, mutta nyt on toinen jakso pian tulossa, jos te vaan, tai no ei tätä varmaan kukaan katso, mutta kumminkin niin.
Seuraava jakso tulee pian. Moikka! Moikka! Hei! Tulkaa takaisin! Hei! Tulkaa nyt vaan takaisin!